Tämä on Vihula ja Viikin podcast. Mä oon Pietari Vihula. Mä olen Viikin Holmström. Ja meillä on vierana Joonas Korhonen. Jee. Tervetuloa. Tuolla on kamera. Joo. Tuohon kameraan. Tuonne kameraan. Sanot oman nimen ja iän ja minkä takia sä oot kiinnostunut aikuisviihteestä. Voit sä käydä vielä tarkastaa, että ne nauhoittaa molemmat? Oota. Varo, Pietä. Sun nappi on siellä, tiedä. Tää on joku, onks tää joku Ylen tuotanto? Mä oliskin. Vähän on leikattu viime jäljiltä jo kuvaajaa. Kuvaaja ja äänittäjä. Niin, tää on vähän niinku uutisiakin tehdään nykyään, yksi toimittaja tekee kaiken. Niin on jo. Copypaste. Ootsä huomannut se uutisten niinku laadus, tai niitten niinku inserttien? Mä en oikeesti lue kuin kerran päivässä niinku Ylen nettisivuilta, etusivu. Tulee paha mieli muuta. Joo. Se riittää. Pysyy ihan hyvin maailmassa mukana. Onko niin. Heillä on aina ollut vain silleen kympi uutisissa kaksi tyyppiä? Mutta onko niin sitä enää nytkään? Eikä Ylellä ole. Ei, mutta Maikkarilla, eikö niillä ollut ennen niinku kaksi tyyppiä niinku uutisissa, jotka niinku puhuu keskenään? Joo. Sitten aina välillä sitten ne sanoo, sanoo kopin kevennys. Tämä on alkukevennys. Niin ei oikein lähtenyt nyt, mutta. jos olisi niinku itse siinä uutisankkurin, niin yrittäisi tehdä joka uutisen väliin jonkun kevennyksen. Niin. Silleen mä tekisin. Niin, no se on Ukrainassa joku sota menossa. Niin. Lähti muuten hyville urille tähän. Aha, sama tie. Siellä ei olekaan Ronald McDonald tänään paikalla. Lastensairaalassa. Ei ollutkaan ihan happy meal. Niin. Joo. Mitä sulle kuuluu? No, sano, oliko sulla? No, mä oon mietin, kun huvittaa se, kun sota syttyy, sitten mäkkäri muuttaa sen sad mieliksi. No, koska ei se tulee sitä mukaan reilu? Ei, kun kaasunaamari. Niin. Mietin, niin onko siellä niinku sellaisia sairaalapellejä siellä, niinku, vittu tää, jos jossain voi känkelöidä, niin tästä, mutta hyvää kuuluu, mutta otin kaljaa mukaan. No, se on oikein. Joo, se on ensimmäinen, joka täytyy tuoda omat kaljat niin mukaan. Me ei olla kyllä myöskään, mä en tiedä ollaanko me oltu hyviä isäntiä, kun meillä on tarjottu siis niin kaljamahdollisuutta. Niin ei. Tai niin kuin muutenkaan on mitään anniskelua. Ei, eikä mahdollisuuksia. Ei me ei olla tarjottu. Mä just vaikutan siltä, että mä oon muuten tullut jostain Raksalta vittu. Mulla on kalja mukana ja addun takkia. Niin. Se on parempi, kun mulla oli vaihtopaita ja sitten mä äsken laitoin vahingossa tonnikalla leipää siihen. Sitten mä menin lavuariin tiskaa sitä paitaa. Märkä. Tämä ei tunnu mukavalta mun ihoa vasta. Niin. Näin niitä näkyy, mutta no jotain sentään kohdillaan. Me saatiin sex appeal kohdalle tässä jaksossa. Sä oot menossa foodispeliin tänään. Joo. Sitäks varten me voidaan tehdä tähän niinku, joo, koska Suomi futista voisi selvinpäin katsoa. Eikö siis? Ketä siellä pelaa? Gnista ja Ilves. Me voidaan tehdä tähän kaksi vaihtoehtoista. Vanna kun on Gnista. Niinku, että jos ne voitti, niin ollaan sellainen. Tai en mä tiedä, ei mulla ole kumpikas suosikkijoukkue, mutta mä tuen nyt. Mistä Gnista on? Oulun kylästä, mutta ne pelaa tossa, kun niitä stadionipalo. Ai joo, okei, nice. Mut inside se vähän job. Pääsee pelaa paremmalle stadionille. Luulet sä näin? No näin paljon. No siis, vittu, olisi kaikki hyvä, nuolet osoittaa sinne suuntaan. Paljastus semmoinen suuri vakuutuspetos sitten. Niin kuin, että ne olisikin itse polttanut sen. No eihän totta tiedä, siis Suomi Foodiksessa tuntuu olevan kaikennäköisiä. No joo. Pieniä konnankoukkuja. Mutta sehän on siis hienoa. Mä jotenkin tykkään siitä. Että niinku. Mitä kannan koukkuja? Mä oon missä? Tai siis niinku, että toiminta on sillä tasolla, että väliin seurat miettii, että hankitaanko me uusi pelaaja vai palloja. Pallot olisi kyllä ihan jees. Ja niinku, tämmöisiä just, että jossain on syöty niinku pelin jälkeen kylmää makaronilaatikkoa, kun ei varaa mennä huoltsikalle syömään pelin jälkeen. Kylmä makaronilaatikko on yllättävän hyvää niin kuin kylmäksi ruoaksi. No en mä nyt tiedä, jos mä olisin niin kuin 90 minuuttia pelannut ja mä olisin niin kuitenkin maan huipulla jossain lajissa. Mä oon SF-tason urheilija. Tää on mun elämä. Jos siinä on ketchupia, niin jos ei ole ketchupia, niin sä niin kuin noin pitkälle. Jos ei ole ketchupia, niin sit se on ongelma. Sit mä nousen barrikaadeille. Se ehkä vaan kertoo, että mulla on vähän tylsä elämä, että mun pitää täyttää se tommosella niin kuin mennä katsoa jalkapalloa tai jotain. No joku menee teatteriin tai jotain, tai katsoo stand-upia. Niin. Viimeistä mä en ymmärrä yhtään. Mä itse en kyllä jaksa käydä hirveästi katsoa stand-upia. Mä sen niin kuin vaan vituttaa.
sitten itse ole lavalla. Niin, totta joo. Niin ja sit kun monet on yleensä parempi maailma kuin itse, niin sit on sillä lailla, että puhu omasta puolesta. siis on siis, niin kuin jos joku ulkomaalainen tulisi, niin sit olisi kiva päästä katsomaan. Siis on ehdottomasti nimi, mitä olisi siisti päästä näkemään. Mut jos katsoo komiikkaa joka viikko, niin ei sit tarvii vapaa-ajalla sit erikseen käydä katsomaan. Se on kyllä ihan totta. On se joo. Ja sitten niinku, niin. Sitten niin paljon kuitenkin käy kattoo tai näkee, vaikka ei se erityisesti käy kattoo, niin se tietää kaikkien jutut, niin kuin, niin mitä siellä on. Mutta niin jalkapallossa ei tiedä. Ei todellakaan. Niin ei todellakaan. Ne ei ole yhtään etukäteen suunnitellut, mitä ne tekee siellä. Vittu reenaa koko talveen, Samari. Nyt pelataan 90 minuuttia. Joo. Pelasitko itse junnun? Jonkin aikaa. Mä en ollut kovin hyvä. Joo. Mitä paikkaa sä pelasit? Mä vaihtopenkillä. Nice. Joo. Näin. Kova. Joo. Sulla menee itse sanoa valmentajalle. Tällä pistä mua kentälle. Se on niin tiukka nyt tällä hetkellä. Niin, mutta kun meillä on fair play säännöt. Nyt työnnä fair play ei ollut kyllä meidän nuoruudessa vielä. No ei varmaan. Ne. Joo. Minkä ikäinen sä oot? 83. Joo. Suomen suuri ikäluokka. Niinkö? Joo. Tällä hetkellä. Joo. Joo. Okei. Okay. Me ollaan pilattu maailma. Tai siis Suomen. Et sä väärä sun. Me ei väitetä vastaan. Mikä ketä sun ikäluokasta on, ketä muit 83-sia on tällä hetkellä jossain maailmalla tunnettu? En mä tiedä, me ollaan varmaan vähän semmoinen epäonnistunut, kun me oltiin niitä laman lapsia. Ketä muit koomikoita on 83-sia? Ettekö ne? Mä en muuten tiedä. Meitä on aika paljon 91-sia. Niin. Ali on 82 muistaakseni. Eikö se ole 81? Onko se 81? Mä en tiedä. Ai joo. En mä muuten itse asiassa tiedä, onko... Kyllä joku varmaan on, mutta varmaan ei ole tullut vasta. Ursula Herlini muuten on ainakin. Onko? Oh. Onko? Se vaikuttaa nuoremmalta. Se vaikuttaa nuoremmalta. Hämmäät. No. Eli tavat voi vaikuttaa. Niin joo, ettei ole niinku jämähtänyt jonnekin 90-luvulle jutuilla. Kaikki vaikuttaa sua nuoremmalta, Joonas. Oletko miettinyt kasvovoiteet? Kylmiä kylpyi. Mä mietin niitä. Oletko miettinyt? Oon mä miettinyt, että jos olisi kylpää mennyt, olisi kyllä aika nais mennä kylmään kylpyyn. Mm. Kylmään kylpyyn. Mm. Tekee hyvää. Kylmät suihkut on vitu rankkoja. Oletko sä ikinä ollut paljossa? Se on aika kuvottavaa. Siis niin kuin. On. Se on kyllä. Mä oon tehnyt kuperkeikan paljon, jos mä uskoisin. Miksi? No mä olin kännissä. Niin siis onks joku ollut selvinpäin paljon? Niin. Selvinpäin mä en ole ollut paljon. Se on vähän kuin Suomi-futis, ei sitten selvinpäin. Joo, en mä selvinpäin mä en ollut paljon siitä. Tai sit siellä ei ainakaan kannata, että me kerran oltiin kaverin kanssa sillä lailla, että sitä alettiin tyhjentää ja sit me poistutaan vasta sit, kun tää on tyhjä, mutta sit se alkoi niinku olla jo niin kuvottavaa, että sieltä oli pakko hypätä pois. Joo, hyvin. Se on kyllä. Sit piti mennä suihkuun. Joo. Mm. Se on jotenkin, se on. Sen takia musta tuntuu, että paljon soleminen, se tapahtuu usein silleen yöllä. Joo. Että on niinku pimeetä. Joo. Silleen, koska sit jos sä näkisit päivällä, sä näkisit kirkkaassa valossa paljon paremmin sen, että kuin ällättävässä vesi on. Niin. 8 ihmistä kylpys. Mm. Polttaa sikaria ja juo kaljaa samaan. Niin, kun mietin, normi kylpykin on vähän ällöttävä. Niin. Niin siis on. Jonkun toisen kanssa varsinkin. Siis sillä lailla, että sulla on joku 8 karvaperäsettä siellä pyörimässä. Nyt on kiva jätkä. Mä vaan mietin, miten sä tunget normaaliin kylpyammeen se 8 karvasta persettä. Niiden jalkojen pitää tulla ulos siitä silleen, että sä no ei, silleen. Se laittaa pelkät perseet. Niin. Silleen sen on pakko mennä yksi on sylikkäin. Joo. Sitä kutsutaan IFK pikkujouluksi. Ai, sekö se on? En mä tajunnut. Tää oli roosti. No nyt tuli semmonen 90-luvun vitsi, saatana kyllä. Ketkä on sun lemppari koomikoita niin kuin ulkomailta? Ulkomailta? Joo. Vittu mä katon niin vähän, mutta Oikein ketä sä oot kattonut joskus? Mä olin Sim Sefrisin kattoo paikan päällä. Oliks hyvä? Oli se. Nice. Kyllä se jotenkin, miten se osaa olla läsnä siellä lavalla. Se oli ihan oma. Se on kyllä ihan sika hyvä tarinankertoja. Oma juttunsa. Mutta se on mun mielestä niin kuin, musta tuntuu, no
tää mun olisi varmaan kannattanut tajuta tää aiemmin, mutta siis se läsnäolo on oikeasti se jotenkin se, se mikä erottaa tosi moneen ja se, mikä tekee siitä oikeasti silleen niin kuin, hyvän siitä esityksestä. Siis kun niin Suomessa, jos mä mietin, niin Kivelän Niko. Joo. Mm, joo. Ei se niin kuin kalpene yhtään noille. Niin kuin, ei. Maailman huipuille niin sanotusti. Jep. Ei, ja harva uskoo sit, niinku, kun mä oon yrittänyt selittää muille, että niinku, et esimerkiksi on, Suomessakin on niinku, Suomen parhaat, niinku, jos siirtäis, jos ei olisi mitään kielimuuria tai mitään, niin ne olisi ihan tuolla ykköseen. Sitten mä oon silleen, aha, okei. Okay. Ei ihan usko, mutta mä en tiedä. Siis, sen, koska meillä on parempi niin, kieli. Niin. meillä on vaan parempi kieli. Sen takia se ei vaan ole maailman kieli, koska se on vähän semmoinen eliitti. Tai no ei se nyt ihan eliitti joku katsoo, mikä porukka sitäkin osaa, mutta siis. Niin, mutta ei kaikki osaa. Joo. Tää oli roasti. Tää oli roasti. Mä roastasin Leo. Mut onneksi mulla on tää vetinen paita, niin se ei tunnu missään. Ja Seija. Ai mitä? Suosikki, koomikko. Se vaihtelee viikoittain. Bill Cosby. No se on ikisuosikki siis. Se ei voi silti alustalta. Mikään ei voi tiputtaa sitä. Joo, kun mennään tuosta, joku just puhuu, että pystyykö erottaa taiteilija. Mm. Niin kyllä Bill Cosbyn kohdalla on kyllä vähän vitun vaikeaa. On. Eikö se koskaan uponnut sille ihan täysiin? No ei. Niin, mutta Michael Jacksonin kohdalla monella on, moni pystyy erottaa. No ei. Joo, mutta se siitä nyt tiesi, että se on muutenkin niin sekaisin, että eihän se ole ikinä ollut ihan normaali. Niin. Ja niin sille voi antaa vähän anteeksi. Ja musiikki on vähän etäännyttävämpi kuin sitten tavallaan stand-up. Niin, tai joku Louis C.K. Niin. Jos se jo niin kuin puhuu lavalla siitä, että se runkkailee ihmisten eessä. Niin. Sitten se tekee sitä ihan oikeasti. Niin. Niin. Ei se niin kuin ole silleen oikein. Niin. Kyllä mä niinku oletan, että mitä karmeimmat jutut sulla on lavalla, niin sitä vähemmän sä oot semmonen ihminen. Niin. Et, tai silleen se pitäisi mennä. Niin, koska sit se ei ole enää huumori. Niin. Jep. Mulla vähän vaihtelee toi, koska välillä mä tykkään, välillä on kausia, kun rakastaa niitä karmeita juttuja. Niin kuin Daniel Tosh on ihan yksi lemppareit, Jasonikko yksi lemppareit. Että mitä synkempää sen parempaa. Mm. Ja sit nyt viime aikoina Nate Bargatze on semmoinen tosi puhdas koomikko, ja mä rakastan sitä ihan yhtä lailla. Joo, en mä siis sitä meinaa, vaan niinku niin, just vaan siihen kysymykseen. Jaa, niin. Että Bill Cosby ei ollut se vastaus vaan. Ai niin, me vaan jatkettiin sitä. Nate Bargatze on ollut viime aikoina semmoinen tosi kova. Leikataan toi kohta pois, niin jatketaan siitä. Ei, me jätetään. Kaikki Bill Cosbyt jätetään. Joo, laitetaan tohon kuvaan. Niin meinasin siis, että leikataan se jälkipuhe. Niin. joo. Joo, mä oon ehkä siis ite mä oon digannut siis, no nykyään seurannut vähän vähemmän, mutta jotenkin siis Bill Burry jutut, se on kyllä ollut tosi hyvä. Ja se näkyy susta tosi pitkään. Ai jaa. Okay. Sulla oli semmonen, et sä kun maneerit tarttuu, niin kuin halusta ei. Mulla on Henkankaan tosi paha, mä hengän Henkankaan, mun Henkan maneerit tarttuu ihan liikaa muuhun. Se sekin. Joo. Ja sama mulla on yksi toinen kaveri, joka räpsittelee sen silmiä. Sitten mä oon tarpeeksi pitkään sen seurassa, mä rupean räpsittelemaan silmiä. Sitten mulla on yksi toinen, kenen kanssa mä oon niinku 2 tuntia sen kanssa samassa huoneessa. Mä rupean kuulostaa ihan sikan. Niinku mun ääni jotenkin, me ollaan varmaan tosi lähellä silleen äänellä, mutta mun ääni menee silleen häiritsevälle tasolle niinku samaa. Okay. Ilman, että mä tietoisesti teen sitä. Auto. Mutta siis sehän on murteessakin. Tiedätkö, joku tyyppi tulee jostain Itä-Suomesta, niin ne puhuu ihan normaalisti, kun on täällä. Sitten kun ne astuvat. No joo, se nyt. Se on osittain showta. Se esittää. Ei kun osa ei vaan osaa. No niin joo, ei osaa. Normaalit ihmiset kato mukautuu aina ympäristöönsä. Jotkut savolaiset saat silleen, että koita puhua silleen normaalisti. Ne menee lukkoon. Ne vaan, se on niin huvittavaa. Koska, niin kuin, ootko sä nähnyt savolaisia narkkareita ikinä? Mä olin Kuopion torilla, näin. Millaisia ne on? No kun ne puhuu sellaan niinku Pekka ja Pätkä. Se onko se ollut niitä supuloita? Pari supulaa. Siis ihan oikein, mun piti, mä kuulin. Pekka ja Pätkä suputeksi jäljillä. Sen mä katsoisin. Pekka ja Pätkä narkkareina. Siinä on muuten, siinä on elokuva. Siis, itse asiassa Westerissä ja Teemu on tehnyt tuon sama havainnon. Sillä oli joskus joku juttu. Mut siis, joo, niin oli. Mut mä, niin silloin oli jo savolaiset. No, mutta siis mulla oli ihan sama, siis mä olin Kuopion torilla ja mä katsoin, kun nehän näyttää kaikkialla samalta, mutta ei kyllä kuulosta. Ei. Se oli se,
mun piti mennä nurkan taakse nauraa, kun en mä kehdannut sinne, kun ruvetaan. Odottaa nauraa päin. Niin menee aika huonosti, mutta perhana ne on lupsakoita. Mm. Miehän sinne niin kuin, siis silleen ei niin kuin, tulisi yhtään, jos vaikka niin kuin, veisi sulta joku lompako. Niin. Sitten on vaan sillä lailla, että no what the kisa. Miksi muuten savolaisiin pitää aina laittaa kainalopiarru? No miksi ne itse tekee sitä, se on se kysymys. Savos on kyllä parhaimpia komediayleisöjä, mitä Suomesta löytyy. No onhan ne nyt vähän erikoisia. Niin. Siis onhan, niin kuin, että kun sä kuitenkin aina äidiltäs periaatteessa oot oppinut kielen, niin. Niin onhan niiden vanhemmilla aika hyvä huumoritaju, että ne opettaa tommosen kielen. Totta, pakko olla, joo. Mut niin, se mun pointti oli se, että nekin monet saattaa puhua täällä ihan normaalisti, mut sit kun ne menee sinne takpaa toisen lajitoverin, niin sit se tulee takas. Joo. Joo. Kyllä joo. Mut mäkin huomaan, siis tulee, mä en edes osaa puhua mitään murteita, tai siis niin. Niinku, mä oon joskus yrittänyt luettu jotain tekstejä, missä on kirjoitettu murteella repliikit. Ja sit mä oon yrittänyt lukea, niin sit kaikki rupee nauraa, että sä rytmität ihan päin persä. Niinku, ei vaan jotenkin osaa, mut sit kun tapaa, tai on jossain porukassa, missä joku puhuu jollain murteella, niin sitä alkaa itsekin jotenkin lisää ja painottaa ihan jotenkin joo, se on eri tavalla. Tosi hämmentävää. Mutta siis suurin osa ihmisistä tosiaan nehän mukautuu aina. Joo. Sitten on näitä aatuja. Niin. Ei muuta mitään. Yksi mitä mä oon huomannut. Aatulle terkku. Ei se varmaan tätä kato, mutta se. En mä usko. Mä oon huomannut, että jos niin kuin just jostain Japanista muuttaa Suomeen joku tyyppi, ja sitten se tajuu mennä jonnekin muualle kuin Helsinkiin asumaan, vaikka jonnekin Ouluun, niin ne kuulostaa siltä, että ne puhuu parempaa suomea, koska ne oppii sen murteen paremmin kuin tavallaan tämmöisen helsinkiläisen puhetyylin. Onko näin? Joo, niin sitten se oikeasti kuulostaa siltä, että ne puhuisi tosi hyvää suomea, vaikka ne puhuu vaan väärin, ne puhuu niin kuin oululaiset. Ne puhuu väärin. Se on väärin. Kaikki sen tietää. Mä oon siis pari kertaa tavannut just jonkun. Mutta jos sä murteita haluat kuulla, niin mene tuohon johonkin Kallioon pyöriin. Siellähän nyt on eniten Suomen murteita varmaan. Kalliossa? Niin. Niin varmaan. Joo. Mutta siis jos mietit, minkä takia Jyväskylä on kuollut kaupunki. Ei se ole, se on vaan vaihtanut postikoodia. Niin. Oulu, Kuopio. Joo. Jyväskylä. Ne on kaikki tuolla. Meidän naapureen. No teidän. Niin. Ne on meidän kotonakin. Petrakin on Jyväskylä, on Hankasalmelta. Niinkö? Joo. Okei. Okay. Joo. Mitä ne siellä puhuu? Suomea. Ai joo. Millaista suomea? Ne venyyttä. Eikö se venyyttä? Ne venyyttää, joo. Itse asiassa siellä on kai puhtain suomen kieli. Epäilen ton perusteella. Keski-Suomessa. Jos ne venyyttää, niin ei se varmaan niin puhdasta voi olla. No Jyväskylässä on se, että ne jättää sen ekan tavun. Niin kuin eihän ne sano Jyväskylä, vaan ne sano Jyväskylä. Vai Jyväskylä? Niin, Väskylä. En mä tiedä. Silleen en mä osaa tehdä. Snajaks, tröydys, fraidus, riidu, fruudu, präädy. Miten ne puhuu täällä saatanaan? Kaksi noista mä snajasin, joo. Ei ollut mitään oikeeta sanoa. Niin. sä oot Hämeenlinnasta, eikö niin? Joo. Nyt mä oon täällä Etelä-Hämeenlinnassa. Ois teillä murretta siellä Hämeenlinnassa? Oh. Millainen se on? Se on vähän niin kuin Tampereen murre, mutta vähän pehmeämpi. Hyi saatana. Se on, niin kuin. Mut puhuuks ne sitä siellä, koska Tampereella ei puhuta Tampereen murret ihan hirveästi. Kyllähän siellä puhutaan. Mä en ikin kuule Tampereella murret. Tampereellakin on se, että siis sinnekin muuttaa Kuopiosta. Ja Tappaja. Niin. Ne, ketkä ei uskolla siis Helsinkiin asti, niin ne menee Tampereelle. Tää on fakta. Mennään edes vittuille. Sanoinko ne oikeesti, että mä en uskaltanut Helsinkiin? No nyt kun mä mietin, niin kun mä muutin Helsinkiin ekan kerran, mä kyllä mietin koko ajan, että mut rullataan täällä. Niin. Niin. Joo. Okei, mä ymmärrän sen. Mä tosi usein mä tulin keikoon, että mä mietin, että joku rullaa mut tossa puistola-asemalla. No siellä kyllä miettii moni muukin ihan sama, niin. Jos ne ei mietti, että ne rullaa jonkun. Mä luulen, että se oli yli. Rullaanko mä vai joudunko mä rullaan? Niin. Mä luulen, että se oli sä, kuka sanoit mulle, että kuka ei rullaamassa sua, kun sä näytät tolta. Sitten mä sanoin, okei, hyvä. Sehän oliko sulla niinku reppu tossa edessä? Nyt mua ei ainakaan ryöstetä. Mutta kun nuoren muuttaa Helsinkiin, niin sitä kyllä miettii silleen, että toivottavasti kuka ei tule puukottaa mua. Vaikka kukaan täällä oikeasti puukota. Niin, no musta tuntuu, että nykyään noi katuryöstöt on yleistynyt.
mutta et se on nykyään eri kuin silloin, kun me oltiin nuoria. Ja se on edelleen, ja erityisesti nuoret ryöstää vissiin toiselta. Niin, mutta sitä on ehkä helpompi välttää, kun sä pystyt katsoa sen pukeutumisen perusteella, että jos sä pukeudut niinku top boy. Niin. Ja sit sulla on semmonen maski päällä, niin sit sä vaan menet toiseen suuntaan. Joo, se on ihan totta. Julma Henri keikka. Niin. Mä en oo tullut katsoa. toi esiintyjä ryöstää koko yleisö. millaista oli, kauan sä asuit Hämeenlinnassa? 28 vuotta. Tai mä asuin Lahes vuoden välissä, mutta. Miten siellä Lahes teit? Mä olin duunissa, intin jälkeen. Mutta Mitä sä teit intis? Mitä sä teit Lahes töitä? Mä olin siis autohallilla varuskunnassa, mutta Mä olin autopuolella intis, mutta Joo. Lahti on ihan kiva paikka. Mesta paikka. Niin. Ihan mesta paikka. Tuli vaan katuryöstöistä mieleen Lahti. Meillä oli nuorempan tapa niin kuin vetää ihan tajuttomia kuoseja Lahes. Niin kuin, että aina kun me mentiin Lahteen, niin omassa kotikaupungissa. Pitää mennä toiseen kaupunkiin. No siis meillä yksi kaveri muutti sinne ja sitten aina kun me mentiin Lahteen, me yritettiin ihan tajuttomia perseitä siellä. Mä muistan kerran, me oltiin Loves silloin, kun Lahes vielä oli Love. Muistin mun kaveri se. Joku yökerho. Joo, se oli yökerho. Ja siinä on semmoinen korkea baariakkara ja yksi mun kaveri, joka on nykyään. Se istui siinä pöydällä ja sitten se oli yhtäkkiä vaan se ihan huoleen sinne pöydän alle. Ja sitten joku nainen käveli siitä ohjaan, se, mitä vittua. Me tultiin Lahteen bilettää, mitä sä haluat. Ja tosta kun se Lahden paskamaine tulee. Joo, se Porvoa tulee siitä, että porvoolaiset tulee sinne kuosaan. Ja Porvoa on sellainen, että tämä on kyllä kiva, mikä mukava pieni vanha kaupunki. Joo. Mä oon ollut Lahdessa, olisiko se ollut Lahden, mä en muista kumpi se on, Tivoli? Ehkä. Joo. Ja siis mä olin siellä ja Johanna Tukiainen esiintyi yläkerras. Älä viittää. Joo. Se et se nimmari. En mä mennyt kattoon, mä en jotenkin halunnut tukea sitä, mutta. Sä et halunnut tukea tuksua. Se. Tukeminen on puolet sen nimestä. Mä oon kerran ollut siis Lahdessa Lanun aukiolla, kun se yksi baari tyhjeni ihan helvetin nopeasti, kun joku jengiläinen ampui siellä. Tästä on siis kohta 20 vuotta aikaa. Joo. Katto. Ja mä todennäköisesti näin sen ampujan, mutta en mä sitten, kun poliisi tulee paikalle, niin en mä viihtynyt mennä sanoa, kun se näytti joltain motoristilta. Niin se olisi ollut jotenkin. Joo. Et jos poliisi haluaa, niin mä voin kertoa tuntomerkit. Sillä oli semmoinen liivi. Tai semmoinen paita, itse asiassa ei ollut liivi. Se oli. Joo. Mitä sä teit siellä alakerrassa, kun sä et mennyt katsoa Tukiaista? Mä en kyllä muista. Ai tää tarina ei ollut menossa mihinkään. Hyvä ei se ollut hyvä seivi. Joo. Mä vaan luulin, että se oli menossa vielä. Ei se ollut. Mä kerran näin Tukiaisen ulkoiluttamassa koiraa, joten mä voitan tämän kilpailun. Okay. Silloin oli Chihuahua. Mä luulin, että se olisi ollut tasapeli. Sä et nähnyt Tukiaista. Niin. Mä näin sen. Okay, totta. Ja mä näin sen koiraa, joten bonuspisteet. Mä en ole nähnyt ikinä. Enkä ollut edes samassa tilassa. Mä varmaan voitan. Sanoit sä. Totta. No niin kuin tässä mun elämässäni niin ehkä voitan. En mä tiedä. Eihän kai tuksu mitään pahaa tehnyt. Ei se mitään pahaa tehnyt. Tosi söpä koira. Mä palaan siihen Hämeenlinnaan. Millaiset siellä oli, kun sä kuitenkin viihdyit siellä sit aika pitkään. Mikä sut sit, minkä takia sä olit sä vaan siellä, vai viihdyit sä siellä? Muutin, mulla oli parisuhde, mä muutin pois. Okay. Sen parisuhteen perässä vai parisuhdetta karkuun? Okei. Okay. Mutta se ei ollut selkeätä mulle. Mut joo, Hämeenlinna. Sehän on siis kiva kaupunki, jos sulla on perhe tai sä oot eläkkeellä. Ei ole paljon menoa. Joo, ei ihan hirveästi. Et siitähän on se Erno Paasilinna on joskus sanonut, että se on Suomen suurin valaistu hautausmaa. No siltä välillä kyllä näyttääkin. No siis siitähän jos menet siinä motariin, kun sä menet, niin siinä ihan motarin vieressä on semmoinen vanha hautausmaa. Joo. Sitten sanotaan Raatopuistoksi. Osuva nimi. No siis sitten menee pyörätie ja kaikki läpi, mutta Ei se niinku semmoinen. Siinä menee pyörätie hautausmaa läpi. Joo, se on semmoinen vanha hautausmaa, ei sinne enää hautaa. Siellä on jo uusia hautausmaita. Joo, okei. Siellä on tosi paljon eläkeläisiä. Joo. Kauan hauta pysyy niinku käytössä? No ei ne nyt sillä lailla tyhjänä. Sanotaan, että sut haudat. ei, mut sillä lailla, kyllähän ne niinku. Oliko se 50 vai mitä vuotta se? Vai. Vaan 50? Ei, on se kyllä varmaan pidempi. Mutta sitten siinä on se, että jos ei sitä hoideta, niin sitten se tulee uudestaan käyttöön.
Siinä oli jotain maksuja ja sit sitä piti hoitaa. Ja että jos ei sulla sukulaisia, jotka siellä käy, niin hittoako sillä kivellä siinä tekee? No ei kyllä hirveästi. Parempi vaan laittaa kivi omalle takapihalle. No onhan se nyt kätevämpää. Sitä ruumista tarvii, niin kuin, se muistomerkki on varmaan niin kuin se idea siinä. Mm. Sitten tommosia penkkejä ainakin ulkomailla voi niin kuin ostaa silleen penkin. Ja sitten niin kuin siihen tulee semmoinen plakki, että se on niin kuin sitten sen henkilön muistomerkki. Niin. Mä en tiedä, onko tuota Suomessa. Mä olin Kreikassa sellaisella saarella kuin Hydra, eli H-Y-D-R-A kirjoittaa. Niin siellä oli Leonard Cohenin penkki. Kyllä, Pariisissa on Jim Morrison. Penkki. Niin. Joo. Mä en tiedä, onko se sen niinku virallinen penkki, mutta sehän on kai kirjoiteltu ihan täyteen. Joo. Mutta sillä on kyllä hautakin siellä. Niin, sillä on hauta siellä. Pariisissa? Joo. Okei. Okay. Oscar Wilde on haudattu sinne samalle hautausmaalle. Sen kanssa mä haudan sinne. Maksaa se haluisit sä? No ois se nyt kyllä kiva. Kyllä se järjestyy. Ois se nyt no niin, kiva nyt, silleen. Nyt keskeytetään lähetys. Käydään hautaan Leo. Pietari oli hautaamassa, vaikka Leo piti haudata. Mutta mut ois se nyt silleen siistiä, kun, silleen, että missä se hautaan? Jim Morrison vieressä. Niin. Se on totta. Siis sinne, koska Jim Morrisonin haudalle on siis, sinne on siis kunnon opasteet. Silleen. Niin, koska joihin, niin kun, mä oon käynyt mun mutsin haudalla monta kertaa. Mulla on hankala löytää sitä usein. Mm. Mä siis mietin, että olisi hieno tehdä semmoinen leffa, missä tota, niin kuin joku puliukko olisi presidentin kaima. Ja sitten tota, ne kuoli samaan aikaan. Mm. Ja sitten ruumishuoneella menee vahingossa ruumiit sekaisin. Kun se tietenkin kyllästynyt patologian opiskelija tai joku mikäli ruumiiden käsittelijä. Ei ole kattonut yhtään ja sitten se kattelee telkkarista samalla, kun se on tekemässä ruumiin avausta sille pulsulle. Ei. Niin presidentin hautajaisia ja sitten se vetäisee sen sieltä kaapista ja sillä voi vittu. Sinne menee sekaisin, mutta sitten se esittää, niin kuin kaikki on ok. Joo, joo. Sitten se on patologinen valehtelija. Joo, joo. Mutta se patologi on se niin kuin päähenkilö. En mä tiedä, mikä tyyppi se on. Sitten syö jotain nuudeleita siinä samalla, kun se katsoo. Joo, joo. Tuosta olisi ihan hyvä leffa. Tuosta olisi hyvä, vähintään lyhärin saisi. Niin. Niin, ehkä mainoksen jopa. Tule meille. Niin. Tule meille hautaamaan itsesi. Valtiolliset hautajaiset. Se voisi olla vielä niin kuin joku... joku Nissanin lasimainos. Olisit käynyt spekseen. Niin. Koska mä oon miettinyt, että vittu toi hetki voisi olla kyllä hieno, kun sä huomaat, että ei jumalauta, se pressa onkin täällä vielä. Niin. Kuka helvetti sinne nyt meni? Eikä sillä ole silleen mitään väliä. No eihän sillä olekaan. Niin, se olisi tavallaan se, mitä se elokuva sanoisi, että sillä ei ole niin kuin, tavallaan niin kuin merkitystä. Että aina kun me ehtii tuonne Hietaniemen hautausmaalle, niin... Voihan se olla, että siellä niinku Kekkosen haudassa on joku... Toinen Kekkonen. Niin. Niin. Mm. Se on suuri mysteeri. Meidän pitää mennä tekemään DNA-testi. Kaivetaan, mennään Lapion kanssa. Sori, meillä on teoria. Meillä on teoria. Täällä ei ole oikeasti yhtäkään presidentti. Tämä ei perustu mihinkään, mutta teoria on. Kekkosen hautarauha on rikottu. Rikoja kommentoi näin. Joo, meillä oli teoria. Toimyyslippui oikein. Mä luulen, että toimyyslippui. Jos me jätäisi kiinni. Rauhanrikkoja. Jos me jätäisi siitä kiinni. Mä luulen, että se myös lippui. Mä luulen, että me jätäisi aika helposti kiinni. Joo, mä luulen, että... Siinä vaiheessa, kun sä itket siis ekan Lapion isku. Meidän kannattaa jäädä kiinni. Eihän siinä ole mitään järkeä, että me ei jäädä kiinni. Voi olla, että joku me astutaan sinne autosmaalle Lapioiden kanssa. Ne voi olla silleen, hei. Nyt jätkät. Mä olin tiedä, että sä tänään junassa ja siellä oli... Te ette näytä siltä, että olette töissä täällä. Tää on oikeastaan missään. Tuossa olisi muuten kokeilu. Menee katsoa, että kuinka pitkälle pääsee Lapioiden kanssa. Mehän oltiin muuten Koiviston hautajaisissa sillä lailla, se oli siellä, se meni siitä ohjaista. Ne. Veti hiatsun sinne hautausmaalle, siinä on ne kusilaari, tai ne mikä... pajamajat. Mm. Joo. Ja sitä ollaan siellä just hautaamassa. Just kun alkaa kuseen, niin alkaa soida porilaisten marssi. Se oli hieno hetki. Soittokunta laittoi, no niin, nyt se alkaa. Joo. Miten porilaisten marssi menee, osaat hyräillä?
Se soitetaan aina olympialaisissa, kun Suomi saa kultamitali. Ei ole vähän, siksi sä et varmaan muistakaan sitä. Soittaa se oikeasti porilaisten marssi. Joo, joo, Pasila, porilaisten marssi. Sen takia sä et varmaan kuullutkaan sitä. Hetkeen. Ei mekään. Joo. Luulet sä, että Vapaavuori aikoo kantaa jossain vaiheessa vastuun? Mistä? Et sä jo hankkinut dopingin suomalaisen urheilijoille. Niin. Mä tiedän, mä luulen, että se kato, kun oli Lahden hiihtokisat, sen jälkeen Suomi ei enää oikeastaan menestynyt missään. Niin. Jääkiekos vittu. Mitä vittua? Mä oon tästä tullut olympiakultaa sen jälkeen. Ollaanko me kendoa laskettu ikinä? Niin. Mut siis silleen niinku hirveän paljon. Hirveän paljon. Suomi on kultaa kendossa. Jääkendo. Jääkendo. Aha. Mut tota. No niin silleen, onko kendo olympialaji, se oli myöskin mun päässä. Mut siis silleen, eihän kukaan viitti ottaa semmosia riskejä enää, kun sit koko Suomi on ihan paskana. Siis ensin ollaan ihan paskana, jos ei pärjätä. Niin. Sitten kun pärjätään, niin ollaan ihan paskana, kun paljastuu, että totta kai on joku huijannut. Joo. Mä en usko, että curlingissa kukaan käytti dopingia. No se voi olla. Kultaa. Kelaakkuna olisi. Uusi pala. Pirjat. Mä niin lakasen tän jää. Siis vittu, sillä on puhdas piha, sen mä sanon. Meneeköhän se himas kato aina, kun se... Chalee, se treenaa, kun se... Tiedätkö, kun koirat lähtee lenkille, kun nehän aina rullaa sen maton, niin se vetää sana samalla lailla. Joo. Liukuu siellä eteisen matolla. Mitä koirat tekee matolle? No siis kato, kun jos sä lähdet viemään niitä lenkille, nehän tulee sellainen trrrr, juoksee sieltä pitkin sitä eteiskäytävää. Okay. Onko se liukuesteet teidän matos? On. Joo. Mä arvasin. No en mä ymmärtänyt ollenkaan, mitä ne tekee. Mä rupesin kyllä, kun mä katsoin, tai no mä en seurannut olympialaisia ihan hirveästi, mä seurasin sen verran, että siellä tapahtui kaiken näköisiä epäonnistumisia. Tuli kyllä mieleen, oliko se Janne Immosen suksisauva, joka mystisesti katkesi. Ai niin, että suomalaiset on sillä lailla, että nyt me joudun doping-testiin. Niin. Eikö ne yleensä testaa vaan mitalista? Niin. Eikä, siis mulla on ihan sama siis mun mielestä. Eikö ne testaa niin kaikki? Mä olen tiedä, että ne kaikki testaa. Eihän niitä kaikki. Sen Ai takia joo. Ne ottaakin niitä riskejä. Ai okei. Okay. Tää en mä tiedä. Mut en mä nyt tiedä, siis silleen kun rupeaa miettimään, niin se on kiva katsella, jos syöt siinä sipsejä ja juot kaljaa, ja vittu kun noi ei osaa mitään. Ei osaa mitään. Mä tekisin toi ihan eri lailla. Mä heittäisin sen kehän pidemmälle. Totta. Se on se, mitä se coach sanoo. Tällä kertaa. Se on se ketoseen myllyrinteen se, tota noin, niin katsotaan hidastuksen, miten se tei. Ketone tekee ihan päin vittu. Joo. Joo, tossa kohtaa sit näkyy se tyli kaatuu tai tiputtaa sen keihän maan. Menee ympäri. Joo, mä huomaan, että siinä tapahtuu joku pieni rytmi. Joo. Mulla tuli mieleen se Gaffiganin, se bowling coach. This time, Tim, I want you to knock all the pins down. But coach, just do it, son! Joo. Se on tota... Mut se, siihen kaikki urheilulajit oikeastaan perustuu. Tai siis, että... Se on oikeasti se on aika yksinkertainen asia, että kaaran noin kaikki keilat tai ammu tuohon keskelle, mutta sitten niinku... Paitsi shakkinyrkkeellä. Shakki. Se on ihan oikea urheilulaji. Joo. Miten se toimii? Siis siinä oli ensin, muistaakseni pelattiin 3 minsaa shakkiin, siis pikashakkiin. Mm. Ah, okay. Mun päässä se on silleen, että sä syöt syön nappulla, sä pääset syömään. Sitten oli muistaakseni 3 minuutin nyrkkeily ja sitten taas 3 minuuttia shakkiin. Joo, okei. Okay. Okay, tuossa on järkeä. Jos sulta loppuu aika, tai sä hävit shakissa, tai sut tyrmätään, se on siinä. Joo, paljon sulla on sitä aikaa shakissa? Onko se niinku pikashakki? Joo, se on aina 3 minuuttia se eräsi välissä. Mm. Siinä on niinku minuutin tauko, ne vaihtaa vermeet sillä, ettei sun tarvii ne hanskat kädessä. Mä katsoin sitä kerran. YouTubesta. Sieltä löytyy kaikkea. Joo, löytyy vähän liikaakin. Siis miten sun aika loppuu, jos sulla on 3 minuuttia aikaa? Siinä on siirroille on ne aikamäärä. Niin sulla on 3 minuuttia sitten, sä lyöt aina sitä kelloa, ja aina kun on sun vuoro siirtää, niin se miettimisaika. Niin. Oothan sä nyt shakkiin pelannut? No. En mä vaan mietin sitä, että jos sulla tulee sitten uudestaan 3 minuuttia. Mutta eikö se on varmaan hieno hetki, kun... Niin kun kaveri, sun on hakattu päähän ensin ihan vitusti, ja sit sun pitäisi miettiä shakkisiirtoja. Niin, mutta se on siitä hyvä laji, että niinku, et
voisi olla aika epätasavaikiset tyypit. Niin. Niin. Toinen on sairaan hyvä nyrkkeily, toinen on superhyvä shakissa. Mutta sehän kun se alkaa shakilla, niin sun pitää 3 minuuttia pärjätä siinä shakissa. Siinä kannattaa olla niinku aluksi parempi nyrkkeilys, koska jos sä oot vaan pelkästään hyvä shakissa, niin et saa kauaa. Mutta jos sä voitat sen 3 minuutissa, niin sittenhän se... Mut se Hankosen Petri on kokeillut shakkinyrkkeilyä jossain polttareissa. Se kertoi siitä, että sen jälkeen, kun ne oli oikeasti niin kuin lyönyt toisiaan päähän, niin sitten kun mennään, istutaan siihen shakkipöytään, niin se sanoi, että jossain vaiheessa se tajusi, että se toinen jää niin kuin oikeasti miettimään niitä siirtoja. Niin se vaan siirsi jotain nappulaa ja se voitti sen, kun toiset loppu aika, kun se yritti funtsia, että niin kuin, et siis miten tätä shakkia pelattiin. No tämän leikkaatte pois. Bensapojat. Niin. Mikä on bensapojat? Ne on ne 2 perussuomalaista, ne, jotka puhuu bensa. Vigelius ja... Miko Bergbom. Bergbom. Se Bergbom esiintyy duunarina ja sit se on oikeasti, niin se vanhemmat on omistanut jonkun yrityksen, jossa se on ollut töissä. Nepotismi. Niin, mutta siis sillä just, tää on aina hauskaa. Tiedän työmiehen asian, omistan sen firman. Bensapoika on kyllä ihan hauska nimi, niin kuin mitä tulee. Niin kuin ne bensahinnasta ne on lähinnä puhunut. Joo. Halvempaa impata nykyään kuulemma. Mut jos tulisi oikeasti juttu, että siis nämä bensapojat siis impaa bensaa, mä en yllättäisi. Totta kai. Mutta se on kyllä paha. Oletko sitä impannut koskaan bensaa? En mä kyllä. Se on jotenkin... Mä en ole oikein impannut mitään. Okay. Jätkät impas nuorena putkuun, putaaniin, mutta mä en kyllä oikein katoi kerran, kun ne duunas sitä. Se on kyllä vitun rankan näköistä katsoa sitä vierestä. Joo, ja kun ei se niinku vaikuta siltä, että se nyt on hirveän hauskaa. En mä tiedä, sekä mä katsoin, se kyllä nauraa aika paljon. Jossain puistossa joku tyyppi. Mä kerran kävelin tuossa, mietittiin, oltiin kaverin kanssa, että hitto, kun olisi nuorena tajunnut niin kuin hoitaa raha-asioita, ostaa jonkun kämpän ja voisi olla niin kuin omistuskämppä jo nyt niin kuin hallus, kun on 40. Ei ihan mennyt putkeen, mutta sitten me kävelään siinä Töölön kirkon pihassa, niin joku vetää siellä neulaa käsivarteen, ja todettiin, että no, voisi se olla huonommin. Niin, kumpi olisi pahempi, niin kuin butaani vai neula? No jos sä nyt vielä 40-vuotiaana vedät butaaniin. Niin kun sitä, kun se oli varmaan joku 40-vuotiaana, ketä mä näin. Se on vähän surullinen ihmiskohta. Tätä on nyt varmaan piikittäminenkin 40-vuotiaana aika surullista. Mutta... Niin. Ei se ikään katso se piikittäminen. Se on ihan kaiken ikäisillä. Niin mä sanon. Sitten joku on sellainen, siis mulla on diabetes. Joo. Se on surullista. Se on surullista. Sä oot jo 40, sun pitäis päästä yli tosta. Siirry butaaniin. Se on aikuisten homma. Pitää päästä. Yleensä se tulee vasta 40, kakkostyypin diabetes. Se on muuten varmaan niinku siisteimpi fiiliksi ikinä, jos sä niinku saat sen diabeteksen. Ja sit sä pääset siitä eroon. Se, niin, että sä pääset niinku siitä yli, on varmaan niinku siisteimpi juttu, mitä sä voit saavuttaa niinku terveyden kannalta. Se on kyllä ihan totta, että se siitä kakkostyypistä sä pystyt tavallaan... Se voi... Elämänvalinnoilla sä voit päästä toki eroisiin. Ne lääkkeetkin on tosi hyviä siis. Aha. Joo, siis käytä lääkkeet ihmeessä. Miltä ne maistuu? Muistatteko te muuten reindeer spotting dokkariin? Niin kun ne jätkät puhuu siitä, niin kun ne vertailee siinä dokkarissa niin kun sitä niin kun lääkkeiden makuja. Ah, jaa. Se oli vähän niin kuin, että tyypit puhuu sillä, että mikä sun parasta bissee. Niin. Siinä on hyvä sellainen jälkimaku. Joo, se on vähän sellainen, niin kun tiedät, se olisi pastilliin syödä, sellainen minttu. Sitten jätkät, niin kun ne puhuu siinä ihan silleen, että joo, siinä on sellainen kalkkikaku siinä yhdessä. Outoa. Mut niin, no miksi ei, mutta siis niinku, totta kai se on noinkin. No? Kerro vaan. Sano sä. No mä mietin saattohoidossa, niin saat sä niinku sit niinku ihan kaikki tommosia. Niinku, et voit sä vetää reindeer spottingit sitten? Ei kai Suomessa oikein. Ei mä tiedä. Kai nyt lait koskee kuolevia. Mut pitäskö niiden koskea? Ei.
Siinä on, siinä on sarja, mitä mä haluaisin katsoa, että se semmoinen tota huumediileri, joka myy niinku saattohoidossa tai vanhainkodissa niinku laittomia tota huumeita vanhoille ihmisille, joille niinku sille ei enää päiviä jäljellä, että miksi ne ei niinku pitäisi hauskaa. Toi on kiinnostava. Laita kirjaimerkki tohon. Tuo mun lapsi just vei mun kirjaimerkin pois. Se tuli semmoisen pinkin lapun kaa. Mä olisin sen, mistä vitusta se on? Että nyt mulla on silleen, tiedätkö, kun mulla on ollut se yksi kirja kesken tässä joku puoli vuotta. Nyt se on ikuisesti kesken. Mä en ole ikinä löytää, että missä mä olin. Et ole kokeillut aloittaa alusta. No en mä. Mä oon lukenut sitten, kun tulee se kohta, mitä sä et ole enää lukenut. Tää, tässä kohtaa kirjaimerkki. Jaa, seuraat puoli vuotta tauolle. Joo. Sä luet paljon kirjoja, eikö? Ei luo. Et vai? Ei, mä osaan. Siis mullahan on Wikipedia-sivistys. Mä tiedän. Niin, tiedät sen niin mullakin. Mut sillä pärjää ihan hyvin. Kaikki luo vittu sen. Niin kato, meni läpi. Niin. Jätkä lukee varmaan paljon. Ei mä lue. Niin, mut, Mitä kertoo suomalaiset intellektuelleistakin muuten kuin... Meillä ei oo. Toi on just tota, että siis niinku harva... Siis kun... Siis aika harva muu on sille tiputtanut joku niinku Hannu Salama jossain keskustelussa, vähän niinku Hannu Salama, mutta sille että ai okei. Okay. Oma se kirjoja kyllä lukenut mut. No niin. No joo, mutta siis niinku joo, mä kans. Mut mun mielestä niinku kun on Hannu. Mut siis niinku mun mielestä paljon lukeminen on vähän eri asia. Niin. Et niinku Niin. Siis se on se mä luen paljon. En mä lue. Mäkään en lue sä... paljon. Mä tää kaveri kerran päivässä, no mä itse asiassa just eilen luin kirjan, missä tota... Tänään sanoit se mulle, että sä just luit. Eikö se ole se just se, että se korjaa aina, sä puhut Dostojevskista, se on Dostojevski. Siis vittu, toi on mun elämän soundtrack tällä hetkellä. Jumalauta. Leo Tolstoi. Tolstoi. Boris Jeltsin. Kerintyy viinajuontimateriaan. Boris, ei Boris. Boris Jeltsin. Aa, se oli pun boy. Gorbachev. Onko Boris, oliko se kirjailija kans? Ei. Okei, no sitä mä mietin. Mä, koska on se bändi Everybody Loves Boris Jeltsin. Joo. Puhutko venäjää muuta? Yhtään? Ja kavarjun jepparuski. Ton verran. Fluent. Ei, mutta siis mä yhden kurssin käyn. Mä saan aakkoset. Pektopahista saa ruokaa. Mikä on A? A. Okei, B. Mikä on, no sano mulle outo venäläinen aakkonen. No se osuuspankin logo, se taisi olla F. Sanotaanko se F? En mä muista, kun siis sinä oli kuin 7 S. Ja, siis mä kävin siis... Osuuspankin logo, 2 P:tä vierekkäin ja ympyrä niiden ympärillä. Ei kun se on vaan se... Vaan se PP. Vaan se, no, niin se. Joo, okei. Okay. Semmoinen. Joo. Mut siis jos jossain lukee Pektopa C:llä, niin se on ravintola, ei restoraan. Restaurant. Elikkä, mä luulen, että nyt sä pärjäisit Venäjällä. Sitten kun me vallataan Venäjällä. Mä olisin pärjännyt jo tuossa F:n kohdalla. Mä oon huomannut, että suomalaiset niin kuin luulee nykyään, että kun liityttiin NATOon, niin me voidaan vallata Venäjä. Moni luulee. Joo. Niin, mutta sitten jos sit tulee nälkä sillä sotaretkellä, niin Pekto pahistaa ruokaa. Mä en luota siihen, siinä on sana pahis. Ei se ole. Pekto pahis. Mä vähän niin kuin miettinyt, että miksi kukaan haluaa hyökätä Venäjälle. Niin mitä sieltä saa irti? No vodkaa ja kaviaaria. Mä kyllä tykkään suolakurkuista. Joo, kaviaari on kyllä ihan jees. Mut niitä saa kyllä aika halvalla jo ilmankin, ettei sinne niinku tarvi mennä. Ne on kaudessa tällä hetkellä kuulemma. Uutisissa sanottiin. Ja Puolasta saa kyllä vodkaa muutenkin. Puolalaista on siistiä väkeä. Ootsä käynyt Puolassa? Joo, just kesällä. Nyt kesällä? Oli ja se pari vuotta. Se on hauskaa. Sitten niillä on se, kattokaa joskus semmoinen poprikurva ja pierdoola, semmoinen... Kurva mä ymmärsin, mulla oli puolainen kämpi. Se on semmoinen niinku majava, vitun majava. Musta ja pierdoola oli jotain haista vittu, en mä muista mitä se tarkoittaa. Vitun majava haista vittu. Tai jotain sinne päin, paskiainen, en mä muista mitä. Sitä piirretty. Ei, kun se on siis semmoinen joku meemi, missä joku ottaa majavan käteen, sitten poprikurva ja pierdoola. Ja se on niinku semmoinen meemi, se on ihan... Kannattaa etsiä. Pitää tutustua tähän. Olitko Varsovas vai Krakovas vai missä? Mä olin Poznanis ja Gdanski, kun se lausutaan. Kavereissa ei koskaan kuullutkaan noista. Kyllä mä Gdanskista on kuullut. Mä oon käynyt kerran Krakovas ja Auschwitzis. Joo, kerro siitä lisää. Auschwitz oli itse asiassa mielenkiintoinen, kun
huomasin, että... Tai mä tajusin, että tommonen varmaan voi tapahtua oikeasti uudestaan, kun me ollaan siellä... Tapahtuu tälläkin hetkellä. Niin, aika monessa maassa. Niin, mutta esim... Kiinalaiset pistää uikuureja niin. uuniin, mä en tiedä mitä ne niille tekee. Mut siellä oli siis semmoinen betoninen allas täynnä vettä siellä keskitysleirin alueella, niin joku saatana turisti kysyy siellä sillä lailla, että onko toi niinku uima-allas? Ja sit sä oot siellä Auschwitzissa, etkä kehtaa ruveta nauraa. Niin. Sulla on jo snorkkelit ja räpylät jalas. Joo, päivän päätteeksi käytiin uimaa. Ja sit, joo, mut sit se oli tosi tarkkaa, että piti käydä suihkus ensin. Vittu juutalaisvitsit on aina hyvin. Se, ne on niin rajuja. Joo. Joo, mut mua kiinnostais käydä. Mä oon kuullut, että siis... Ne tykkää järjestyksestä tosi paljon. Et se on niinku ainoa maa, missä mä oon nähnyt, että skuutit on rivissä siinä paikassa, missä niiden kuuluukin olla. Joo. Eikä sen niin kuin, alueen edessä ja vieressä silleen maassa. Joo. Joo. Ja muutenkin, että vaikka ne juo viinaakin paljon, niin ne ei sotke paikkoja. Suomalaista on kyllä ihan hirveitä sotkeja. Me ollaan vähän niin kuin britit. Joo. Siitä mä en kyllä tykkää. En hirveästi tykkää siitä paikkojen sotkemisen. Mulla on vähän Puolan kanssa. Se on niin homofobinen maa. Mutta siellä oli Pride-liputus menossa tänä kesänä. Älä viitti. Posnanissa. Joo. Kato, kun mä luulen, että ne otti vähän muutosta. Sen jälkeen, kun Venäjä hyökkäsi, ne halusi erottua niin paljon Venäjästä, niin ne alkaa. Mm. Mutta se on siis semmoinen kyllä opiskelijakaupunki, että se on semmoinen Helsingin niin. kokoinen. Siellä on 100 000 opiskelijaa, mutta kyllä ne niin kuin sanoo, että siellä niin kuin nuoret ihmiset on aika kyllästyneitä siihen vanhaan meininkiin. Mm. No ihan varmasti. Mutta. Niin, näin mäkin olen ymmärtänyt, että siellä on aika siis kova vääntö sisässä, että tämän aika liberaalin ja sitten tämän aika vanhoillisen niin kuin jutun välillä. Mm. Mutta että siellä on sitten, niin että on aika punk. Ja sitten kun on tavallaan tosi vahva sellainen vanhoillinen juttu, niin sitten ne, ketkä on sitten alakulttuuria tai tätä vastavertaa, niin on sitten aika siis silleen niin kuin oikea punk-meininki sitten siinä. Mm. Että se on vähän, sitten kun niillä liittyy kuitenkin se paavi liittyy aika pitkälti siihen, kun itäblokki kaatui, niin asiat on aina aika monisyisiä. Sille on niin kuin aina yleensä helppo sanoa niin kuin yksinkertaisia juttuja, mutta ne ei ole. Sepä. Se on ärsyttävä. Ja siis ja totta kai täytyy muistaa, että jos sä oot mukavasti kaljalla jonkun kanssa, niin ethän sä tiedä, millainen natsi se on kotona. No se on, joo. Sepä se. No et sä sitten Suomessakaan tiedä, että on yksi Euroopan rasistisimpia maita. Niin. Joka välillä, että kun se yllättää keskustelussa, sä oot sillä, että fuck. Ai niin. Mä unohdin. Me asutaan täällä. Vittu. Porukka sniikkaa sen niin silleen kasuaalisti. Niin. Ne on silleen, että sä oot varmaan samaa mieltä. Mä oon silleen, vittu. Niin silleen, joo, täällä on vähän liikaa jengiä. Vähän niin kuin on liikaa niitä, kuten tiedät. Mä oon silleen, okei. Kierrättäjiä. Forssalaisia. Forssalaisia. Sä oot forssasi. Kyllä musta tuntuu, mä en tiedä, onko meillä forssalaisia kuuntelijoita, mutta jos niinku... Jos on, niin ei mitään. Tiedätkö sä, hämeenlinnalaisena saa kyllä helposti semmoisen ylemmyyden tunteen, kun naapurikaupungit on Riihimäki ja Forssa. Joo. Tuntee itsensä ihan helvetin paljon paremmaksi ihmiseksi. Meillä on ihan sama vaan silleen lopun Suomen kaaporvoissa. Kyllä me katsotaan teitä alaspäin. Okei. Okay. Niin, sä olit sanomassa jotain. Niin, että kyllä jossain vaiheessa, siis varmaan jos mä olisin forssalainen, mä olisin silleen, mitä mä oon tehnyt? Todennäköisesti varmaan einesruokaa. Kaikki Suomen einesteollisuus on Forssassa. Tuleeko se sieltä? Siellä on joku perkele 3000 työpaikkaa. Älä viitti. En mä muista, jota ihan älyttömiä. Tekee Jumalan työt siellä. Joo, kova. Forssan perunasalaatti on kyllä ehkä paras niistä valmis perunasalaatti. Ei. Se on se Atria, missä vaikka se saari on se, mikä on tehty jogurttiin. Mut kyllä toskin on silleen just, että älä vittuile ihmisille, jotka tekee sun ruua. Mm. Sinne rupeaa tulee yllätystä, kun on silleen, ajaa, vittu, forssalaiset on vissiin perseestä. Varmaan mäkin rupean sitä olemaan perseestä. Niin tulee just se kummeli, se, että jokaisessa maksalaatikkopaketissa on teidän järkkäämä yllätys. Kortonki. Ootas, katotaas paljon me ollaan tehty.
tunti melkein. 14. Aa, tunti 4. Nauhoittaako toi ollenkaan sun kone? Kyllä se nauhoittaa. Mä laitoin sen vaan. Ai sä laitat sen jemmaa. Mä laitoin sen, ettei Joonaksen tarvitse katsoa sitä. Mä välillä koitan kurkkiä sitä. Siellä näkyy, miten hyvin tää menee. Mikä tää on tää? Se on manifesti. Kauheasti ihmisryhmiä, mitä te haluatte. Hei, Pietarin kone. Pietarin jutut. Älä laita mua tähän samaan syssyyn. Pietari trolli tehdas. Täällä se. On sille, ai sä oot se suomalainen tyyppi, joka yllytti siellä Briteissä niihin mellakoihin. Joo, mä katsoinkin. Mikä tää on? White Power 88. Aina voi tulla yllätyksenä joku ihminen. Niin. Ja sit sä oot sillä, niin silleen joo, me asutaan Suomessa. Ai niin, mä unohdin. Toi oli huono. onks jotain, mistä me halutaan erityisesti vielä puhua? Voitais ottaa tähän väliin niitä leikkausklippejä. Ah, otetaan tähän väliin, joo. Mitä? Oot sä kattonut tätä podia ollenkaan? Okei. No meillä on siis, me leikataan luultavasti puolet tästä pois. Niin siinä me käytetään semmosia, että vieras sanoo jotain kameraan, mitä me voidaan käyttää leikkauksena. Että Fati sanoo esim. Awkwardi, tai ei Itä-Helsinki ole niin paha. Se voi olla ihan, mitä vaan Anna laulo. Mm. Niin. Ja se Anna sanoo, että... Niin, Niina sanoo, että leikataan tää pois. Joo. Tälleen. Tän tyyppisiä juttuja. Okei, tuota, mitä miettii. Ota vaan bissä käteen, jos se auttaa. Röyhtäisy olisi kova. Sä voit yhä röyhtäisy vetää bissen kanssa. Ei se... Röyhtäisy on. niin, mutta et sen äänekkäästi. Kyllä Seppo Rädyst pitää... Kyllä Seppo Rädyst pitäisi tehdä presidentti. Joo, okei. Okay. Koita keksiä vielä pari. Okei. Okei, toi on hyvä. Eiku siis me yleensä pyydetään useampi sitten. Okei, okay, kertyy pankkiin. Tähän muuta. Vittu, mä menin aukkoon nyt tässä. Ei mitään, ei meillä ole kiire. Niin, ja sitten jos ei tule mitään mieleen, niin toikin riittää. Juokaa olutta. Tää on hyvä. Oliko muuta? Ei, kyllä se riittää. Joo. Jos sä voit ton tähän, oliko jotain muuta? Oliko jotain muuta? Joo, toi on hyvä. Toi on hyvä. Toi sopii leikkauspätkä nyt. Niin, toi sopii tosi hyvin siihen. Joku hirveä ränttispätkä. Oliko jotain muuta? Oi, oi. Joo. Mitä sä luulet, että tapahtuu, kun me kuollaan? Tai kun sä kuolet? No varmaan maailma jatkaa ihan entisellä. Joo. Ei se varmaan meikästä ole. Ei mitään tuon puolesta. En mä kyllä usko. Joo. Okei. Okay. Seuraava aihe. Tuonoi puolesta. Tuonoi. Porissa on tuonoi puolesta. Tuonoi puolesta. Onko sulla ollut uskonnollinen kasvatus tai ateistinen? Mulla on varmaan... Jotain siitä väliltä. No siis semmonen, että mä oon kyllä kuulunut kirkkoon, mutta se ei ole kuulunut suhun. Siis mä oon ekan kerran kuullut Jeesuksesta. Tämä oli mun paras laini ikin. Jeesuksesta on kuullut ekan kerran ekalla luokalla koulussa. Okei. Okay. Ei meillä, niinku, sitten jos on jotain ollut, niin muistaakseni onko isosisko, kun jotenkin mutsi on sanonut silleen, että kun on ollut uskontotunti, että no ne nyt on semmosia satuolentoja, että Ja mä oon huomannut, että kaikki ihmiset, kello on, varsinkin jos ne on kuulunut johonkin vähän erikoisempaa uskontoa, niin ne on vielä nelikymppisenäkin terapiassa. Niin mun mielestä se on vähän... Mä sanoisin, että nelikymppisenä on varmaan paras aika mennä terapiaan. Onko näin? No joo. Onko sä ollut? Oon mä käynyt. Ja, mutta sä oot vielä 40. En niin, siksi mä ootan. En mä tällä hetkellä aktiivisesti, niin mä ootan innolla. Tavallaan siinä on se, koska siis moni lopettaa kasvamisen ihmisenä keski-iässä. Niinkö? Musta tuntuu. Ja mikä on keski-ikä? Milloin sä oot keski-ikä? No kun sä voit olla jo silleen, että se vaan peli on jo menetetty. Niin, ja parhaassa tapauksessa sulla on yli puolet jäljellä vielä. Niin kun... Mutta onko 40, se on keski-ikäinen? Joo. Me ei olla. Mutta se on hyvä siinä lakkaa välittämästä. Niinkö? Niin siis silleen, niin kuin, että tiedätkö sä, kun
kaksi vitoset ja sen nuoremmat, niin en mä voi olla cool enää, kun mä oon 40. Mm. Mä oon vaan niinku nolo. Niin sen kanssa voi elää. No ehkä, mut ehkä sit voi niinku silti, se voit olla nolo, mut silti kasvaa joo ihmisenä. Joo. Jotkut lopettaa tavallaan, sit ne jämähtää ja jumahtaa omiin vanhoihin ajatusmalleihin ja omiin toimintatapoihin. Sen sijaan, että esimerkiksi käsittelisi jotain asioita omassa menneisyydessä ja siitä pääsisi niistä yli. Tai sitten tekee, mutta ei tee siitä numeroa. Vitu hyvä, tiedätkö? Matikan tunni lopettaa ja laittaa jotain taulusta. Sä teet aina niin ison numeron tuossa jutusta. Joo, mä en voisi elää niin. Kato vaan. Se on kuule ees kaikilla. Sitten oot vaan silleen, että vittu, ei tää. Eikö, huomaa, ehkä semmonen voi olla, että vaikuttaa, että ei kasva, että kun tulee semmoinen fiilis, että miksi murehtii asioista, joille ei voi mitään. Niin. Mm, niin kuin menneisyys. Se on niin kuin Timon ja Pumpa sanoo. Joo. No näin, eikö se ole niiden juttu, että aina niin kuin murehdin menneistä silleen maahan mitään, että keskityt tulevaisuuteen. Ja sitten tuohon aikaisemmin mä haluaisin sitten erätä Nietzsche, että Jumala on kuollut. Eikö se ollut Pekka, joka sanoi, että Jumala on kuollut? Kolme suurta filosofia, Timon, Pumpa ja Nietzsche. Siitä on hyvä tatuointi. Jumala on kuollut, niin myös Mufasa. Se on totta. Se on vitun totta. Sä oot 83, oot sä kasvanut Disney-elokuvien kanssa? Oo. Miten sä katsoit lapsen, mikä oli sun? Mä olisit Kaunotar ja Kulkuri oli hauska. Puhuuks ne siinä? Puhuu. Puhuvii koiri. Se on vähän epärealistinen. Puhuuks niin Kaunotar? Puhuu. Mutta ei paljon, koska se on nainen. Niin mulla on siis semmoinen niinku sen ajan maailma, se mä nyt. Niinku mulla on semmoinen muistikuva, että se ei. Mulla on semmoinen muistikuva, että se ei ihan hirveästi puhunut siinä. No ei niin. Siinä on sen niin ajan maailmassa on semmoinen jako. Mm. Joo, mutta kyllä Dumpa se ihan se puhu Lumikki puhuu ihan sika, niin kuin sä oot vaan sen, että milloin tää M on hiljaa. No joo, mut siinä on taas se, että jos sulla on lyhyt kasvusia, niin sen ajan maailmassa, niin niin kuin Lumikki on kuitenkin sit ylempänä. Nehän niin vittu. Kela jos joku murtautuisi sun kämppään, rupeaisi laulaa siellä. Toki sillä oli aika hyvä ääni. Ja kuinka monta kertaa mun täytyy pyytää tätä anteeksi? En mä muistanut. Pietari joskus murtautui mun kämppään. Joo. Silloin kun mä asuin mun puolalaisen kämppiksen kanssa, joka harrasti vapaa-ottelua. Se on Kela, jos sä olis niin arvaa, se oli ammatiltaan putkimies. Raksal se oli. Joo, no. Joo. No se nyt tiesettiin joka tapauksessa. Joo. Oikeasti Euroopassa ei ole rakennettu mitään ilman puolalaisia. No ei se ole. Niin kuin viimeiseen 30 vuoteen. Joo. Onko ne hyviä siinä? En mä tiedä, onko ne hyviä, mutta ne on vaan rakentanut kaiken. Mm. Mä tapasin muuten yhden virolaisen tyypin, se oli terassilla. Sitten mä kysyin, mitä sä teet työksestä. Vesivahinko. Se ei ihan oikeasti. Se oli sellainen aah. Se ottaa iso sanko vettä ja heittää niitä ihmisten lattialla. No, sillä oli ehkä vähän itseironia. Joo. Joo. Letket porukkaa. Mä en tiedä. Joskus mulla on sellainen fiilis. Ois kiva, jos osaisi tehdä käsillä jotain. Tiedätkö, mulla on vähän sellainen, että muutakin kuin runkata. No toi oli vittu niin lapasyöttö. Se vähän tahmeen käsi sulla. No niin, no. Miten mä otan siis suolakurkun purkista? Ei mitenkään. Pää ei mahu purkkiin. Käsille ei osaa tehdä mitään. Eikö sä ois purkkiin auki? Ei se tuu sieltä ulos. Mutta olisi niinku kiva tehdä jotain silleen, tai tavallaan rakentaa jotain konkreettista. Ja mä oon kuullut, että tää tulee kaikille, jotka on luovilla aloilla. Jossain vaiheessa, että tekisi mieli niinku tehdä jotain konkreettista käsillä esimerkiksi. Tai rakentaa jotain, mutta mä en osaa. Mutta olisi niinku haluaisit osaa rakentaa? Mä tiedän, esim. Talo. Sä aloitit isosti. No ehkä joku hyllykin voisi riittää. Niin siis on helpompaa erota ihan niin kuin juridisesti suoraan kuin se, että sä rupeat tekemään jotain oma kotitalo. Sama lopputulos.
sä säästät aika paljon vaivaa ja rakennusmateriaalia. Uskallat erota. Mitä sä rakennat? Avioeroa. Mitä toi virolainen tekee? Se tekee vesivaikua. Mä en ole kuullut kyllä hirveän monesta onnellisesta omakotitaloprojektista. Varmaan jollain rikkailla on semmosia. Kommentoikaa tuohon alle, jos te tiedätte onnellisesta omakotitaloprojektista. Mä luulen, sukin varmaan pitää lähteä peliin. Joo, mennään, mennään Roman Jeremenkoon kattoo. Se pelaa. Noni, kova. Roma on hyvä. Nois. Hyvä Suomi. Hyvä Suomi. Tämä oli Vihu Levikin podcast. Kiitos, kun kuuntelitte. Mä olin Pietari Vihula. Mä olen Levikin Holmström. Mä olin Joonas Korhonen. Kiitos Joonas vierailusta ja pitäkää homma aiton. Pujekisha!